Ei pysty. Ei pysty. Ihan sama. Ei vittu, asia selväksi. Asia selvä. Niin, elikkä niihin ei kosketa, että sä häiritte niitä. Kosketa. Onko se minkä? Puhutaan Pekkalan kanssa. Vai mikä? 5-vuotias. Mitähän mä tässä nyt täytin tässä 12 kesällä. Oi vittu sun ikäs. Sun ikää, en henkistä ikää. No, se on 12 kanssa kyllä. Ja mitä? Mä oon 12-vuotias. Joo, niin sun henkinen ikä on, koska sä et tiedä mitään muuta. Mä voin kertoa mun oman iän, onko se tietää? No. 23. Tuo vittu ei saa turpaa. Niin mä et... Okei. Mutta kavereita löytät siihen malliin. Ja mitä? Kavereita mitä? Mutta sulta ei varmaan paljon kavereita löydyt, vaan saatana koulukäytöksellä ainakaan. Vittu tuu pilaan toisten vitun suhteet. Eikö itelles löydy mimmiä, niin täytyy vittu Noora ja Kimia kiusata. Ei löydy. Ja mitä? Ei löydy, pitää muita kiusata tälleen. Sä niitä kiusaat, jos sä vittu kiusaat, etkä usko puhetta, niin sitten sä uskot nyrkkiä, saatana. Tää on vaan yksi on sulle varattu. Okei. Sulle varattu, eli... Ei! Tuuks sä vetää matsin tänne meidän kaa? Missä te ootte? Me ollaan Natalassa. Missä se on? Missä se on? No vittuilla, onks sun maantieto aika hyvä, kun sä oot tiedä, missä Natala? Kaupungissa 18 niin löydät. Okei. Hankin navigaattori saakana. Aika paha. Se on vittu, kun se ei saa kieltää muuta kuin navigaattoria, tai se tunki sen periseen. Sitten se aina vetää sieltä, mutta ei ääntä. Sitten saa siitä sen erektio, joka menee sisäänpäin. Sitten se tunkee aina solmassa taittaa, niin siinä... Onko sulla muija? On mulla. Onko sulla muija? On muija. Vittu sä sitten Noora ja Kimi jo rupeat. Vittu. Kaskasta sun omaa huoras vittu, kuka se sitten ikinä onkin. Jos tulee sellaista löytyy, niin se on sen mielikuvitusmuija. Tarja Halonen. Se on pelossa. Mari Hillo. Mari Hillo, joo, se sopii mua ensin. Onko se sillä tulossa? Haluatko Irmeli Kalli? Eikö vähän hiljaiseksi vai pitääkö mennä äitille kertoa, että me kiusataan sua vähän? Eikö mä kuuntele vaan? On tässä. Nää uhkailut toteutuivat, pidä sen vittu päät kiinni satana vittu Kimille ja Nooralle. Ei se voi kertoa ennen kuin sen äiti vittu imee kyrpää helvetissä. Ei se voi kertoa sille. Ei muuta. Tu vois painua sinne lehmään, mistä on tullut. Mulla on tullut viesti. Unfortunately not as rich, but what you see is a class. Vähän hiljaiseksi. Menitte teki? Vittu multa kyllä löytyy saatana sanan vitun muististani vitossissa sanotettu saameet vittu sanoa, jota rikkoo. Okei. Ja mä en oo käynnissä, vaikka mä siltä kuulostankin vähän mennä, mä oon aina tämmönen sulla vittunut. Jos on asiaa, niin tuu huomenna keskustorille kello 18.00. Ota parhaat kaverit, mitä löydät, vittu. Vittu, siellä on mitään muuta kuin mielikuvituskaverit. Ei mun mielikuvituskaverit ottaa niin sun takia pentistä. Sovitaan näin huomenna keskustorille. Joo. Sinne tulee sitä aika iso jengi, joko sä tuut yksi ja tää meidän Olli tulee sinne. Tai sitten meidän koko jengi tulee sun mielikuvituskaveri. Jengin kanssa yhdenkin. Mä tuon täällä kamiksesta pari körmyä, niin ne tulee pistää sen jengille kasaan. Ei, sen jälkeen sulla on koko koskarit perässä, vittu.
Joo, kuule, kuinka monta tyyppää sä otat sinne siis mukaan? Se muija. En mä monta kun tässä nyt naapurin porukat ja no... Mä laitan ne soittaa mun serkun tänne, se on niin erikoisjoukkojen niinku johtaja, se on 20 omaa tyyppiä, että ne voi tulla vittu sulle vähän esimerkkiä vittu. No luulenpa ettei tule. Luulenpa, että tulee. On ne ennenkin tullut, kun mä oon soittanut, niin miksei ne nytkään tulisi? No joo, enpä usko. Meneekö pupu pöksyä tai jotain? Ei mene. Tiedätkö mitä? Sinne saattaa vittu olla samalla muutama kyttää, että älä ihmettele. Okei. Sellaisia meidän henkivartioita. Ne kyllä hakkaa teidät, vaikka niillä olisi työasut päällä. Juu. Laittaa rautoon ja räiskää teidät, pistää pammulla perseeseen. Laittaa kyllä ensin pussit päähän, ettei näe teidän rumia naamoja. Ai joo. Naamakala saate. Poltaks sä muuten tupakkaa? En polta. No vittu, jos sä et polta, niin mikä vittu äijä sä oot? Jos sä et viinaa. No en mä muuta juokkaa. Joo vitut. No niin, mut tuliks tää asia nyt selväksi, et niihin ei sit kosketa? Juu. Ja jos ei tullu, niin sit sä tuut sinne huomenna sinne vitun keskustorille käydä kuussa, saatana. Joo, mä oon tulossa. Jos et älyä. Voit sä tietysti aamullakin sitten mennä venää, mutta tuu raadottaa, et siellä silloin ketään oo. Niin. Sä rupes pelottaa, kun sä ei osaa puhua. Onks sä Sanavaarassa vähän En mä vaan katon teidän puhelun pituus, se menee kohta 10 minuuttia. Jaha? 10 minuuttia ootte puhunut kohta. Se on vasta vittu. Niin. Tää on asia nyt vittu selvä. Asia on selvä. Se. Joo. Nauraa siellä vielä. Ei täällä kukaan naura. Ei paljon täällä naura. Vittu sen jälkeen sua poruttaa ja naurattaa samaan aikaan, kun eikö me haketaan sua, me kutitetaan sua ja sitten me istutaan sun muista tuonne puuhun ja sitten vittu me poltetaan se puu. Ei niin muuten, ai niin, jos kasvaa sisällä. Pitää tunkea sormi sinne, hei. Kuka tunkee sormi? Saadaan se muna sieltä ulos. Syötään sille satana omaa pastaansa. Ai joo. On ollenkaan tasan se. Tulee taas. Hei vittu, tuliko se? Multa loppuuko tuossa auto sun takia? Joo. Toivotetaan. Joo, löitte luun kurkkuun aika kovaa nytte. Niin, ja se oli tarkoituskin. Moikka! Moi.